Tässä Pilot Green-hankkeen kokeilussa ideana oli vehreyttää tämmöinen kaupunki-infran oleellinen elementti, eli julkisen liikenteen pysäkki. Tähän pysäkkiin asennettiin kasvikattojen lisäksi viherseiniä ja kauden aikana mitattiin näitä vehreyden hyötyjä niin ihmisille kuin pölyttäjillekin. Innogreen on ollut kokeilussa mukana suunnittelussa, rakennuksessa, ylläpidossa ja seurannassa. Eli oikeastaan koko prosessin ajan. Me omistetaan ja ylläpidetään Helsingin alueella yhteensä 1600 pysäkkikatosta. Ja me ollaan suunniteltu ja rakennettu nämä katokset, missä tämä kokeilu on nyt toteutettu. Me tilaajana ja rakennuttajana toimittiin mahdollistajana, eli me halutaan näissä meidän suurten uusien kaupunkiraidehankkeiden toteutuksessa tukea innovointia ja kokeiluja, ja tämä on yksi erinomainen esimerkki siitä. Kalastamosta Pasilaan hankkeessa on ollut tavoitteena muun muassa luoda mahdollisimman vehreää kaupunkiympäristöä ja tukea luonnon monimuotoisuutta. Ja siinä yhteydessä on myös sitten tavoitteeksi asetettu se, että ratikkapysäkit on tällaisia vehreitä. Hankkeessa tehtiin hyönteisseurantaa 2 eri tavalla. Meillä oli pölyttäjäseurantaa ja sen lisäksi eDNA-mittauksia. eDNA-mittauksessa kauden aikaan kerättiin kukista tämmöisiä mallipaloja, jotka sitten vietiin laboratorioon tutkittavaksi ja niistä etsittiin tavallaan hyönteisten jättämään DNAta, jonka avulla saatiin aika tarkka lajikartoitus, eli mitkä hyönteiset käyttivät mitäkin kukkia. Tällaiset vehreät ratikkapysäkit voi parantaa biodiversiteettiä esimerkiksi lisäämällä hieman elinympäristöä, muun muassa pahdeympäristöjen lajeille sekä tukemassa eliöiden, etenkin hyönteisten pölyttäjien liikkuvuutta alueelta toiselle, mutta tässä sitten on tärkeää huomioida, että tähän vaikuttaa myös se, millaista ympäristöä näiden pysäkkien ympärillä muuten on. Kokeilusta on opittu, että vehreyttämällä pysäkkejä voidaan tuoda kaupunkitilaan viihtyvyyttä, viilentää pysäkkejä ja lisäksi tuoda pölyttäjille ravintoa. Oikeat kasvivalinnat voivat tarjota pölyttäjille meren ja siitepölyn lisäksi lepo-, talvehtimis- ja pesintäpaikkoja. Me ollaan just aloittamassa uusia vastaavia kaupunkiraidehankkeita ja meillä on kunnianhimoisia tavoitteita ympäristö- ja vastuullisuusnäkökulmista ja meidän visio on jopa rakentaa maailman parasta ja vastuullisinta Helsinkiä. Ja tämä on varmasti yksi esimerkki, millä me voidaan lisätä sitä vehreätä, monimuotoista kaupunkia tekemällä tällaisia vehreitä ratikkapysäkkejä. Nämä rakenteet, mitä tässä kokeilussa on nyt toteutettu, niin ne soveltuu näihin kaikkiin pysäkkeihin, joita meillä esimerkiksi Helsingissä on. Ja siksi voi olla mahdollista, että tulevaisuudessa sitä voitaisiin laajentaa.